Toivon isänmaamme nuorison tuntevan sen verran rakkautta maanmiehiään kohtaan, ettei laiminlyö heidän maineikkaiden ja sankarillisten tekojensa välittämistä jälkipolvien tietoisuuteen. Kukahan se on tuolla tavalla sanonut? Olisiko se ollut Mannerheim jossain päiväkäskyssään? Vai oliko se Väinö Tanner puheessaan talvisodan jälkeen? Urho Kekkoselta se ei ainakaan kuulosta, mutta kuulostaako se Ukko Jussilta eli J.K. Paasikiveltä? Toivottavasti ette tämän arvuuttelun jälkeen pety, kun sanon, että vastausta ei ole, on vain olettamuksia. Tuo toivomus näet sisältyy 1600-luvulla kirjoitettuun Suomen kronikkaan, jonka tekijästä ei ole tarkkaa tietoa. Epäilyksenalaisia kyllä on, muun muassa Oulun kirkkoherra Markus Paavalin poika Sade Lerus, joka kuoli vuonna 1662, sekä taiteilija ja muinaistutkija Elias Brenner, joka eli vuodesta 1647 vuoteen 1717. Useat nykyiset asiantuntijat näyttävät kallistuvan juuri Brenneriin, mutta jätän nämä kirjoittajapohdinnat tähän ja menen itse teokseen, Suomen kronikkaan siis, joka talvella 1988 ilmestyi Suomalaisen kirjallisuuden seuran kustantamana uutena suomennoksena. Samojen kansien välissä on myös suomennos Johannes Messeniuksen teoksesta Suomen, Liivinmaan ja Kuurinmaan vaiheita, ja tämä viimeksi mainittu kiinnostanee ainakin kaikkia niitä, jotka ovat lukeneet Välskärin kertomukset ja muistavat kohdan, jossa isä Hieronymus turhaan yrittää saada Messeniusta väärentämään historiaa ainoan autuaksi tekevän kirkon ja oikean uskon tarpeisiin soveltuvalla tavalla. Sekä Messeniuksen teos että Suomen kronikka on varustettu erinomaisen kiinnostavilla selityksillä ja taustatiedoilla, niin että siinä on 222 sivuun pakattu pikkuinen kirjallinen aarre. Tuntemattoman tekijän kirjoittaman Suomen kronikan tarkoituksena on aikoinaan ollut suomalaisten kansallisen itsetunnon vahvistaminen, sillä Suomihan oli siihen aikaan Ruotsin syrjäinen osa. Ruotsissa rakenneltiin parhaillaan keskitettyä hallintojärjestelmää, jotta 300 vuotta myöhemmin tulevat demarivaltiaat voisivat helpommin panna kansan kuriin, rekisteriin ja ryöstöverolle. Keskitys merkitsi sitä, että kaikki virkatiet päättyivät Tukholmaan ja että jokaisen asian, joka pyrki korkeiden herrojen käsittelyyn, oli matkalla opittava ruotsin kieltä. Siinä siis rakenneltiin yleisvaltakunnallista ja suomalaistenkin elämään kiinteästi vaikuttavaa hallintoa ja lainsäädäntöä oikeastaan vähän samaan malliin kuin Venäjän tsaarit runsaat 200 vuotta myöhemmin. Hidasluontoisina suomalaiset eivät vielä silloin heränneet panemaan pahemmin hanttiin ja nopeaälyisimmät meikäläiset nostivat asiasta metakan vasta tsaarien aikana viime vuosisadan vaihteessa. Minua opetettiin koulussa nauramaan ääneen hulluille 1600-lukulaisille, kuten eräälle professori Mikael Veksioniukselle, joka suomalaisten itsetunnon pönkittämisyrityksissään oli Suomen kronikan tekijän tavoin mennyt väittämään, että Suomella oli muka ennen Ruotsin vallan aikaa ollut pitkä rivi omia kuninkaita. Opettajani seurailivat tässä suurta kansallista herättäjää Henrik Gabriel Portania, joka jo 1700-luvulla oli haukkunut lyttyyn tämmöiset historiat. Mutta eikö se ole kummallista? Siinä meillä on tämä Elias Brenner, joka sepittää satuja Suomen historiasta ja hänet unohdetaan, vaikka hänen satunsa ovat ihan laatuun käypää tavaraa. Ei sävellä yksikään säveltäjä oopperoita, joissa Suomen kuningas lähtee Ruotsiin. Ei maalaa yksikään taiteilija Kansallismuseon kattoon freskoja Suomen 4. kuninkaasta Altuksesta, joka keksi perintöveron. Eivät piirrä koululapset rauhankasvatustunneilla kuvia Suomen 7. kuninkaasta Jokullista, jonka kronikka tietää pyrkineen edistämään rauhaa ja naapurisopua. Mutta sitten tulee tämä toinen Elias, eli siis Elias Lönnrot, ja panee kasaan oman pitkäpiimäisen runosatukirjansa ja jopa ryntää paikalle Sibeliusta säveltämään ja Gallen Kallelaa kuvittamaan ja äidinkielen opettajia luettamaan sitä sivukaupalla ulkoa koulussa.
Ja kuitenkin niin Suomen kronikan kirjoittajalla kuin Lönnrotilla oli aivan sama tarkoitus, eli se suomalaisen itsetunnon herättely, mutta tasan ei käy kuuluisuuden lahjat, niin se Runebergin sääntö on. Lönnrotilla nimi, maine, Brennerparka maineeton. Missä Kalevalaa palvotaan yli järjen ja kaiken kohtuuden, siinä Suomen kronikka unohdetaan. Siksi yritän edes omalta vähäiseltä osaltani levittää tietoa Suomen kronikasta ja aloitan luettelemalla kronikan mainitsemat Suomen muinaiset kuninkaat. He ovat järjestyksessä ensimmäisestä 15 Rostiofi, Fernioti, Snio, Altus, Gris, Amund, Jokul, Ukko, Frosti, Loge, Tengil, Motle, Sumble, Kuso ja Dumber. Ja monissa heistä on ihan nykysuomalaisia piirteitä. Ajatelkaa nyt vaikka tuota numero 5 eli Grisiä, joka valittiin kuninkaaksi nimenomaan sen vuoksi, että hän oli ansiokkaasti porsastellut Ruotsissa ja tehnyt siellä pilkkeitä erään Visbur-nimisen kuninkaan kartanosta. Juuri heidän ajattomuutensa näissä Suomen tarukuninkaassa hämmästyttääkin. Mitä sanotte listan ensimmäisestä eli Rostiofista, jonka maine kronikan mukaan kantautui naapurikansojenkin keskuuteen? Hän oli hyvin älykäs eikä maailmassa kuulemma uskottu olleen mitään arvoitusta, johon hän ei olisi keksinyt ratkaisua. Näinhän se on nykyäänkin, sillä ei tarvitse muuta kuin lukea päivän lehtiä tai kuunnella näitä sähköisiä viestimiä havaitakseen, että nykyiset turpakokoussuomalaiset kyllä osaavat neuvoa kaikille muille, miten muiden tulisi asiansa hoitaa. Kronikan mukaan Rostiofia palvottiin jumalallisin kunnianosoituksin. Kaikki toivoivat menestyvänsä hänen suosiollisella avustuksellaan ja hän otti uhreina vastaan kunniakseen sepitetyt ylistyslaulut ja saamansa lahjat. Aluksi runoja sepittivät kuulemma vain ylhäiset, mutta sittemmin hän salli kenen tahansa tulla ylistyslauluineen tykönsä. Ilmeisesti hän siis oli todellinen kansanmies. Suomen 4. kuningas Altus määräsi, että vainajien mukana piti haudata osa heidän omaisuuttaan. Näin hän tuli keksineeksi tavan, jonka mukaan kuolemantapauksen sattuessa osa vainajan omaisuudesta on heitettävä hukkaan. Kun nykyään hautausmaat ovat niin täynnä, ettei niihin kohta mahdu vainajiakaan, saati sitten näiden omaisuutta, Altuksen antamaa lakia on muutettu niin, että valtio ottaa osan omaisuudesta perintöverona. Hukkaan omaisuus menee näinkin, se kun joutuu perintöveron kautta poliitikkojen tuhlailen taivaan tuuliin törsäiltäväksi. Kuso eli 14 kuninkaasta hyökkäsi Biarmiaan, jota, kuten kronikan kirjoittaja sanoo, nimitetään nykyisin Karjalaksi. Kuso alisti Karjalan 3 vuodessa täysin valtaansa ja palasi sitten voittajana linnaansa. Hänen elämänkertaansa on kronikan tekijä liittänyt kiivasta polemiikkia roomalaista Takitusta vastaan, joka aikoinaan oli moittinut suomalaisia siitä, että heillä mukaan ei ollut asuintaloja. Eikö kansa, jolla oli yllin kyllin rikkauksia ja suurisuuntaista kauppatoimintaa, tosiaankaan ollut riittävän yritteliäs ja varakas kyetäkseen suunnittelemaan omien asuintalojensa rakentamista, kysyy kronikan kirjoittaja, ja samahan voisi, tosin herjaillen, kysyä vielä nytkin, eli aikana, jolloin meiltä kyllä liikennee kasoittain rahaa ulkomaisten pyssynheiluttajien toimistoihin, vaikka emme pysty omille asunnottomillemmekaan kattoa pään päälle rakentamaan. Se, kellä on tiukka pipo, voi moittia Suomen kronikkaa ulkomaisesta kulttuuriimperialismista, koska siinä on paljon lainatavaraa esimerkiksi Norjan kuningassaagoista. Mutta loppujen lopultahan kaikki sadut ovat samaa kansainvälistä juurta, niin että ei siinä mitään, joten nouse riennä kronikkamme korkealle kaikumaan, kautta koko Suomenniemen kaikki sitä lukemaan.